valkenee kaukainen ranta, ja kuillisest aurinko nousee, ja autereet kiirehti pois, kun Pohjolan palket käyvät, kun me säinen aamu ja linnut ne laulelee. Mä kiirelle korkean vuoren, nyt tuulessa raikkahas astun, kun toivoni aamuisen kesäinen aamu ja linnut ne laulelee. Täs impeni kanssa mä seison ja kiharat tuulessa liehuu. Ja laaksojen humina soi, kun iäisen lemmen ääni. Kun mennyt on yö, kun kimmeltä kesäinen aamu ja linnut ne laulelee. Ja linnut ne laulelee. Niin multahan on näiden videoiden kommenteissa kysytty, että missä maissa mä oon asunut, tai vähän niin kuin mun elämästä, niin mä ajattelin, että tässä olisi nyt hyvä hetki kertoa siitä, kun meitä on nyt kaksi meidän perheen edustajaa. Niin. Eli me ollaan siis paljon asuttu ulkomailla, ja tekin ootte kiertänyt, tai sinä kyllä, ja mummo ootte kiertänyt maailmaa meidän kanssa. Niin kuin Jerusalem suutari. Jaa! En tiedä, onko sinne perää semmoinen sanotaulu. Okei. Sulta kyllä oppii näitä sanontoja joka päivä. Mutta me siis muutettiin Saksaan, kun mä olin kaksi ja Lili sit syntyi siellä. Ja sitten jatkettiin. Niin ja sitten te kävitte Saksassa ja mummo oli meitä hoitamassa siellä. Joo, kyllä. Siellä. 2 vuotta oli niin. Mummo oli niin. Mummo oli siellä. Muistatko sä vielä mitään saksaksi? No kyllä, minä. Good morning. Joo? Ja osaatko? Kiitos. Nyt tuli oikosulku. Tankki söö. Ja sitten tosissaan muutettiin Kiinaan ja sielläkin te kävitte. Joo. Ja mä puhun Kiinaa. Mitä sä osaat kiinaksi? No kyllä, minä niin hao ja sie. Yes. No niin. Eli moi ja kiitos. Joo. Ja sitten te jatkoitte matkaa Puolaan. Mäkin asuin siellä jonkin aikaa ja sä puhut puolaa kans. Niin, trohe, vähän osaan. Niin, ja sitten te tulitte takas Suomeen ja sä oot nyt äidin ja iskän kanssa Mikkelissä. Ja mä jatkoin sit matkaa Englantiin. Siellä ei ole kuitenkaan vielä käynyt. En ole käynyt. Mutta nyt on hyvä, kun uuden puhelimen välityksellä pääset. No sillä sitten nyt pääsee sit yhteyttyä sinuun sitten. Niin, ja mä voin näyttää sulle, että miltä siellä sit näyttää. Joo, totta kai. Totta pääset kai sitä kautta käymään. Näin on. Mutta mitästä? Me tiedetään, miten pitkään vaikka sinne jäisit Suomeen jo olemaankin täällä. No niin, nyt ei tiedä, mihin tämä korona ja kaikki muut projektit tästä jatkuu. Kyllä. Olisiko se sulle mieluisa? Totta kai. Se on ihan, tää on niin hienoa hommaa. Tää jo 4 viikkoa on tässä nyt jo tätä harjoiteltu ja se on ihan mukava juttu. No tässä on kyllä sen kannalta mulle mukava maa, että mun 2 tärkeintä ihmistä asuu täällä. Että kyllä täällä on mukava olla. Pääsee teidän kanssa olemaan. Sinäkin viihdyt hyvin ihan. Viihdyn hyvin, kun vuoron perää on sun kanssa ja vuoron perää on sitten Lilin kanssa. Ja välillä yhdessä. Tässä on mulle tämmönen ilon hetki oikein, onnen hetki, kun mun parhaat ystävät on tässä molemmin puolin. Nyt
on mun hyvä olla. Kyllä, kyllä. Ja minun hyvä olla. Ja minun. Molemmat kun on täällä, niin minä tykkään tämmöisestä just, että kanssakäymistä näin tällä tavalla.